Roppe, otetaanpa laastari pois. Katostusta. Halvalla kun saa, niin sen tietää, mitä sitten tapahtuu. Et tapahtuu tällä, että postissa tulee nyt tämmönen. Semmosta sattuu. Semmosta sattuu. Niin. Saankohan mä nyt sittenkään tätä auki? Kun olin perjantaina töistä Nillun ja ton Rockin lääkehommien takia, niin mä annanin laukkuni töihin. Siellähän oli mun läppärit ja sitten oli nämä puhelimen telineet ja muut. Niin nyt ei ole sit mitään oikein, mihin tämän puhelimen silloin sutjakasti laittaisi kiinni. Mutta tämähän on tämmönen isolle liimapatruunalle, missä on toi pöytäteline, missä se kuumenee niinku, ja sitten mitäs tää tähän tulee näin. Isäntä sanoi heti, että jos se oli halpa ja siinä on vähän vatteja, niin ei sillä mitään tee, mutta 80 tässä on. Korkea lämpöpistooli. Ja matalan lämpöpistoolihan ei kannata edes ostaa, että se on ihan melkein turha homma semmonen. Paljonkohan tässä oli asteita? Jos mä vähän etin tätä sitten tästä vielä. No tässä tää nyt on, en oo kokeillut vielä, mutta siis tossa oli nyt vielä toi pidike tohon toi. Ei ollut lämpötilaa, mutta eiköhän nämä korkealämpöpistoolit ole yleensä jotain 165 tai jotain tämmöistä astetta. Tuossa sanottiin, että kun se on ollut 10 minuuttia telineessä, niin sillä voi 5 minuuttia niinkö työskennellä sitten, mutta antaa katsoa nyt sitten, kun käyttää ekan kerran sitä, että mitä tapahtuu. Eetu jo tutkii tässä. Haiseeko siellä kissalla? Haiseeko? Niin. Kun me aina huudetaan tuolta kissojen huutokaupoista, kissojen hyväksi olevista huutokaupoista kaiken näköistä on. Niin nyt sieltä sattu löytyy ihan taas asiahommia. Vai mitä Eetu? Löytyikö asiahommia? Sieltä löytyy Erkka, elämän peliä. Tää on tosi hyvä kirja. Erityisesti ainakin itselle, kun valmennushommaa teen. Ja sitten toinen. Toi Järvilehto. Lauri ja sitten tuo Paavosta, mä nyt en varsinaisesti sillä, mutta tuo Lauri on tuttu aikaisemmista luetuista teoksista. Ja mä oon siis tämän lukenut, tämän Piimo olet luova, ja opiskelijoille suosittelen kyllä kans tätä. Tää on ihan kiva kirja kyllä. Eetu on ainakin kiinnostunut. Nää on tullut kissataloudesta nämä kirjat, niin Eetua kiinnostaa. Vai mitä? Onko se hyvä? Onko se hyvä?
Pesu. Puhto. Isäntä sanoi, että häneltä loppu viimeisetkin pyykinpesut tähän, kun tää on englanninkielinen. Tää meidän kone on siis englanninkielinen pesukone. Tää on aina kaikista veemäisin tää. Tää tiivistä putsaushummeli täältä. Tää aukeaa aika hyvin tää tiivistä. Nyt tässä on koekäynnistys tyhjänä. Ohjeessa käskettiin käyttää tyhjänä puuvilapyykille 60 astetta. Tämä ainakin toimii. Tässä on aika mielenkiintoinen, että tätä luukkua saa niinku avattua tarvittaessa, vaikka siellä olisi niinku ohjelmat kesken. Toi Siemens, mikä meillä ennen oli, niin siinä ei saanut kyllä mitenkään luukkua auki. Jos toi on jäljellä oleva pesuaika, niin sanoisin, että hoppoijaa. Ilman pyykkiä vielä. No kyllä tää toimii, että tässä oli nyt tämmönen kasa sukkia ja vähän tämmöstä käsipyyhettä ja kasvopyyhettä. Niin ton kuivaaminen kesti 2 tuntia kaappikuivaksi. Että kyllähän se kauan kestää, mutta ei se ilmeisesti vie niin paljon energiaa se kuitenkaan, kun toi iso kuivuri. No, tässä on menossa viikko, kasvien viikkohuolto ja papiopelinulmit mä kastelen aina tällain upottamalla, että ne on hetken tuolla ruukussa, mikä on täys vettä. Mut sitten, mä löysin kaupasta tämmösen mielenkiintoisen kivikukko. Mulla ei ole ikinä ollut näitä. Ja mä ajattelin, että näitä voisi olla aika hauska seurata. Näitä on hirveästi erilaisia. Ja en tiedä, että mikä kivikukka tää niin kuin on. Mikä laji tää sit on. Täytyy vähän googletella ja katsella. Mä kerkesin vähän tubesta katsoa jotain niinku perusjuttuja noihin kivikukkiin liittyen ja pikkasen siellä on kyllä taas erilaista ohjetta, mutta päädyin siihen, että mä vaihdan tälle alustan heti, kun mahdollista. Mulla ei nyt ole sopivaa kasvualustaa tälle, mä käyn hakemaan tuolta pavunvarresta joku päivä, niin sitten mä otan pois. Poistan ruukusta ja laitan uudelleen. No sitten sieltä tarttu toinenkin tämmönen vähän samantyyppinen mukaan. Mä en oo kyllä ihan varma, onks tää kivikukka. Saattaa olla joku muukin. Täytyy vähän tutkaista asiaa, kun en näistä tiedä. Kovasti tässä väitetään tässä paperissa, että kivikukka tää on, mutta täytyy vähän tsekkaa. Matti ja Teppo, ne tönöttää vaan tuossa samalla paikalla koko ajan.
Valkoinen papiopedilumi kukki edelleen valtavilla kukinnoilla. Ja sitten toi papiopedilum Pinokkio, niin se kukki niinku tällä kukkavarrella tosi monella kukinnolla ja tänne jäi päähän semmonen kytevä nuppu, niin nythän sitten meinaa vielä avata tämän viimeisenkin täältä. Mä en tiedä, olisiko tuohon sitten vielä tulossa, tuohon viereenkin, mutta se siinä yrittänee. Nämä muut Venuksen kengät ei tällä hetkellä kuki. Sitten kasvikaapissa on noin tillansiat, niin täällä on tää yksi tillansia, mikä edelleen jökii niin kuin toi. Mä en tiedä, onks toi kukkavana tuolla keskellä. Tuolla. Ups. Vai aukeeks siitä niin kuin vaan uusia lehtiä, mä en tiedä. Mutta seurataan tilannetta. Se on ollut tämmösenä niin kuin jo aika pitkän aikaa kyllä. Sitten täällä on toi toinen tillansia. Tuolla. Tämä. Niin toi kun näyttäisi vahvasti niin kuin kukka vanalta. Et jännä nähdä. Mun täytyisi vähän selvittää, mikä tilansia tää on. Mä voin pistää tuohon, jos mä saan selvitettyä kerkeen kattoon tuolta netistä, mikä tilansia toi on. Niin näkis vähän, että minkälaista kukkaa siihen ehkä on tulossa. Xerografika on edelleen hengissä. Tuostakaan mä en muista nyt just mikä toi oli, se on vielä hengissä. Yllättäen Usneoides, naavatillansiakin on vielä hengissä, joskin se on nyt jäänyt vähän kostuttamatta, mutta koissa siitä vielä. Nepenthes, kannukasvi, on ihan hyvissä voimissa ja tekee kovasti uutta. Täällä on aika paljonkin kannuja. Ja alokasiat näyttää kohtalaisilta. Mitä sä siellä näet? Onko siellä lintuja? Katteleks sä lintuja? Ai jaa. Okei. No siellä on joo. Aika meininki tuolla. Ei saa ihan tarkennettua noin kauas. Onks siellä meininkiä? Mitä? Näistä poistin viikonloppuna näistä raatokukista noi muovit päältä, kun niissä oli punkkia. Ja kyllä täällä niinku täytyisi vaan uusi tarkastus tehdä, mutta ei tässä nyt niinku silmämääräisesti kauhealta näytä justiinsa. Jännä nähdä. En tiedä, kukkiiko noin ikinä. Jotenkin se tuntuu, että kyllä se niinku uutta versoa tekee, niinku toikin tuolla, mutta tuntuu vaan jotenkin, että ne niinku on vain jämähtänyt paikalleen. Ulkona on hieno ilma. Ehkä 4 alle 3 astetta pakkasta. Mitä etu? Tulee kevät kohta. Kissan.